Moi! Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu 478 pisamaa, jotka yllättäen iskeytyy mun nenän päälle, eikä suostu lähteä pois vaikka kuinka vedelle hankais. Viime viikonloppuna mä olin Ruisrockissa Turussa ja se viikonloppu oli kaikin puolin aika täydellinen. Se oli ihan huikeeta. Jos te olitte Ruisrockissa, niin mitkä oli teidän top 5 keikat siellä? Mulla ehdottomana ykkösenä on Bastille. Mä olin oottanut sitä keikkaa niin paljon ja se oli niin hyvä. Me nähtiin vielä se tosi läheltä. Se oli niin kuin ihan heaven. Sitten toisena on Robinin keikka, mikä oli sunnuntaina telttalavalla. Ja mä en ajatellut, että Ruisrockin yleisö syttyi siitä noin paljon, koska yleensä Robinin fanit on aika nuoria. Ja sit siellä oli silleen niin kuin about mun ikäisiä kaikki siellä teltassa. Niin siellä olikin ihan mieletön tunnelma. Kaikki osas kaikki sanat ulkoa. Ja kyllä se on semmonen juttu, että aina jos on teltassa niin kuin keikka, niin tunnelma nousee kattoon, mutta se ei pääse sieltä niin kuin pois. Ja kolmasena mulla on The 1975:n keikka. Se oli lounalavalla ja sää oli kuuma. Matt Healy oli kuuma. Se oli aika. Nelosena on Sanni. Kemman hiukset, sulata mieli. Vitosena David Guetta. David Guetta oli siisti, koska oli aika hämärää. Sitten kaikki valoshout ja kaikki tutut kappaleet ja kaikki hyppi ja Tanner tömisee ja Titania. Niin se oli siistiä. Jotain semmoista, mitä mä en ole koskaan kokenut, joten kaiken kaikkiaan Ruisrock oli aivan loistava ja ehdottomasti menen ensi kesänä uudestaan. Sitten mä tulin kotiin ja leputin mun jalkoja pari päivää. Ja sitten me päätettiin ihan extemporea lähteä Helsinkiin. Me mentiin Robinin stadion keikalle. Boomat! Se oli ihan tämmönen extempore juttu. Päivän varoitusajalla ostettiin vaan liput ja lähettiin. Ja silleen kyllä kannatti mennä. Oli tosi siistiä nähdä Justimuksetkin vetämässä stadionilla. Ihan mahtava juttu. Ja pojat veti kyllä tosi hyvin. Yeah.
Siitä Robinin keikan jälkeen me nähtiin Janne ja Valtteria, ja oli tosi kiva nähdä niitä. Mä sain Jannen houkuteltua Tubegoniin. Torstai oli niin ihana päivä. Oikeesti kaikki oli vaan niin ihanaa. Me kävästiin Lintsillä muutamassa laitteessa. Ja moi kaikille, ketkä tulitte moikkaamaan. Oli kiva nähdä teitä. Käytiin Joannan kanssa syömässä Memphisissä. Kuitenkin erinomaiset hamburilaiset. Illalla Anninan kanssa rullattiin varmaan 5 tuntia ympäri Helsinkiä. Täytyy kyllä sanoa, että Helsingissä rullaus on parasta. Ja mentiin Hietsuun katsoa auringonlaskua. Ja se oli vaan niin mahtavaa oikeesti. Jotenkin kun täällä meillä päin rullaa, niin se on niin tylsää. Helsingissä pystyi kiertämään oikein kunnon lenkkiä ja se oli ihan mahtavaa. Se oli niin älyttömän lämmin vielä. Ja sit kaiken kruunas se, että tämän jäätömän pitkän rullailureissun jälkeen Mäkkärin teambox. I love it. Ja sit kun me oltiin rullattu 5 tuntia, syöty teamboxit, kananuketteja ja päästy vihdoin nukkumaan, niin sit mä huomaan, että Robin seuraa mua Instagramissa. Fangirling through the night. Mulla oli tommonen viikko, toivottavasti teillekin ollut kivaa. Mutta kiitoksia, että katsoitte tän videon ja nähdään pian. Moi moi!